Voi pojat. Meneillään oli kalastustyö, taivas pimentyi kuin yö. Previkko oli päällä, anteeksi. Lopetkaa! Se on tuolla! Taistelin myrskyä nousevaa, vuorien kokoiset aallot haukkaa. Vesi pärski täysin suin, yllättäen meren tempauduin. Kun meren pohjan vajosin, jokin auttoi rantaan takaisin. Kun kaikki tuntuu vajoavan, ja maailma tuntuu hajoavan, kun kaikki menee huonosti, sinä autat varmasti. Muste kaloista Katalin, määränpäät pahat on Dexterin. Hän ei tyydy mihinkään, kunnes kaikki uskoo käskyjään. Kun ongelma on kamalin, ystävä Flipper on auttavin. Rei ottis puppis vaan, aina ehtii myöskin auttamaan. Kun kaikki tuntuu vajoavan, ja maailma tuntuu hajoavan, kun kaikki menee huonosti, sinä autat varmasti. Flipper se on. Voi pojat. Mä en ole yhtään varma, että kuuluuko äänetkään tällä hetkellä oikein. Mä vein toi ihan lämmittelyksi ihan vasen takia, jotta saahan tähän alkuun jotain tyhjää täältä. Ilman, että mä jään vaan kyttäämään, että milloin jengiä tulee paikalle. Nyt hei vaan lukko sulalle. Ootas. Tuolta pitää kliksautella vähän ruutua. Tosiaan. Mä ajattelin vähän aikaa tässä pelailla audiosurfia ennen kuin mä hyppään Tony Hawk 3 kyytiin. Tänään olisi kuitenkin sunnuntai-ilta taas ja Tony Hawk putkeekin pitäisi jatkaa eteenpäin, mutta kello on ehkä vähän liian vähän vielä siihen, mutta mä voisin tällä lämmittelymielessä pelailla audiosurfia menemään, koska mä sen tulin tossa tänään aikaisemmin hommanneeksi. Testailin sitä. Ajatuksena mulla alkuja oli, että mä olisin pelaillut ihan oikeitakin biisejä tällä, kun mulla koneelta kuitenkin löytyy musiikkia aika paljon. En siis tässä striimissä niinkään, mutta siis niin kuin omalla ajallani ajattelin, että testailin sitä. Mutta mulla aika nopeasti tää meininki meni tähän, että mä olen pelaileen kaikkea muuta kuin mitään niin tommosia varten otettavia biisejä, niin kuin, mutta ihan kauhean totisia. Ja mä huomasin, että tää oli oikeastaan aika hauskaa. Koska jos otetaan toi kansio rauhaan, käydään tänne, kuule mikserinetin ihmeellisen maailman. Mulla on täällä ihan helvetisti kaikki ihan vammaisia kappaleita, mitä me voidaan vähän käydä läpi. Ja jotka ei kyllä todellakaan ole niin kuin mitään musiikkipelikelpoisia näin alusta lähtien. Et en tiedä, mulla ainakin aikaisemmin itsellä oli hauskaa, kun mä tätä omin päin vähän tutkiskelin menemään ja pelailin kaikkea tyhmää, mutta että en mä tiedä. Tää saattaa onnistua tosi hyvin, tai sitten tää voi olla ihan hirveätä ajan haaskuta, mutta no, lämmittelymielessähän mä tätä nyt tässä pelailen kuitenkin. Sellainen kunnon striimi on kyllä kuitenkin tulossa vielä tällä illalla. Mutta lähdetään tästä liikkeelle. Koitetaan etsiä täältä jotain soittamisen arvoista. Sikäli kun se nyt olisi mahdollista. Ehkä me kuitenkaan omilla kappaleilla kuitenkaan aloiteta. Kun mä oon siis vuosien aikana ladannut Mixerinetistä ihan mitä biisejä sattuu. Okei, no nyt mä en ole muutamaan vuoteen kyllä ollut silleen kauheasti aktiivinen siellä pänkkään, mutta silloin kun mä olin teini, eli jotain 2004-2008 aikoja, niin silloin mä käytin kyseistä sivustoa aika paljonkin. Ja sieltä on tullut vuosien aikana ladattua tietysti mitään vammaista pasketta. Joten se silmällä pitäen otetaan täältä joku. Kun mä mietin, että haluanko mä heti lähteä liikkeelle jostain hauskasta vai ottaisiko jonkun NS vähän vakavemman kappaleen. Mun mielestä Mixerinetissä kuitenkin yllätyy paljon ihan hyvääkin musiikkia. Sen ehkä ihan tästä settilistasta vielä niin kuin huoju oikein kauheasti, mutta
No miten olisi vaikka vittu Mark T. Bergin Dildo-laulu? Koska semmosiahan kappaleita niinku musiikkipeleihin on aina toivottu. No tässä se on nyt mahdollista audiosurfin avulla. Katsotaan kun mulla pitää pokkaa tätä pelatessa. Muutenkin vähän kappaleen vähän mitä sattuu. Sikäli kun mä osaan sitä pelata. Olen sinun dildonen torttusin mä kastelen. Jos kaipaat tuntoo hyvempää, tunge mut vaan syvempää. Värisen ja värisen on jelly kullan värinen. Tuu rakas kanssa jeepisteeseen. Kaikenlaisia velttokulle ei nähnyt varmaan oot. Nyt on aika sinunkin tarttua dildoon. Jaksan olla pehmeä sondis läpi koko yön. Sulta turhat estot pois mä syön. Olen sinun dildonen torttusin mä kastelen. Jos kaipaat tuntoo hyvempää, tunge mut vaan syvempää. Värisen ja värisen on jelly kullan värinen. Tuu rakas kanssa G-pisteeseen. Mahdun hyvin käsilaukuun. Kato kalu ei koiran haukuun. Lasten itkutkaan veltostuta mua ei, ei. On täysin uupumaton, laatu pyrkä uskomaton. Pian sä huudat dildo syömme, ei, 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 ei. Olen sinun dildonen torttusin mä kastelen. Jos kaipaat tuntoo hyvempää, tunne mut vaan syvempää. Värisen ja värisen on jelly kullan värinen. Tuu rakas kanssain keepistööseen. Dildo. Selvästi tuli semmonen tunne, että aina musiikin saattaa olla minun kovalla. Olen torttu, sen mä kastelen. Jos kaipaat tuntoo hyvempää, tunne mut vaan syvempää. Närisen ja värisen on jelly kullan värinen. Tuu rakas kanssain G-pisteeseen. Olen sinun dildonen torttu, sen mä kastelen. Jos kaipaat tuntoo hyvempää, tunne mut vaan syvempää. Närisen ja värisen on jelly kullan värinen. Jos ei nyt mitään muuta, niin ainakin mulla itsellä on vitu hauskaa. Uukasi tosta finaalin erätavalle, jota hyvä hetki vielä sitä kaikki striimiä, no iltaa vaan. Okei, tänne tuli niinku tuplaten lisää jengiä. Pitääkö mua ottaa alkuspiikit uusiksi? En mä tiedä. Mä olen miettinyt, että onko mulla vittu volyymit ihan helvetin kovalla tällä hetkellä. Siis ajatuksena mulla olisi, että mä pelaan audiosurfilla mikserinetin biisejä, mitä mä oon vuosien aikana latailut kovalevylle itselleni tänne. Ihan osittain sen takia, että mä vältän niinku tekijäoikeudet tässä, että jos mä laan oikeita biisejä, lainausmerkkejä sanot oikeita biisejä, kuka nyt senkin määrittelee. Jos mä laan jotain niinku levyyhtiöiden alaisuudessa olevia biisejä soittelen tässä, niin voi tulla, että kanava sulle, että aika nopeasti, mutta jos mä ehkä näitä mikserinetin biisejä uskaltaisin soitella edes vähän se. Mä ajattelin just ihan läpäällä heittää kaikkea tämmöistä mahdollisimman paskaa kautta niinku huumoripitoista musiikkia. Joten se silmällä pitää tässä. Ja vaihteeksi taas sillä jengillä pätkii vähän se, mutta no, se nyt on vähän tyypillistä tälleen mun lähetyksissä. Mä en edelleenkään oikein tiedä, mikä siihen, paitsi että mä en ole kyllä muistanut tsekkailla näitä servujuttuja ollenkaan taaskaan, että onko tota... Olisiko tota fiksumpaa käyttää Hollantia tai Amsterdamia Stockholmin sijasta tällä Twitchin palveluista, mutta tota no... Pitää hiplailla noita vielä tossa ennen kuin mä alan Toni Haukkaa pelaamaan. Mulla on siis aikeessa, että mä pelaan tänään jotain ihan kunnonkin peliä. Eli siis Toni Haukka kolmosta, kun on sunnuntai-ilta ja näin poispäin, mä otin itselle, niin sen... lupauksia, ettei ole aikaisemmin, että mä joka sunnuntaiala jatkaa aina niitä Tony Hawk-pelejä eteenpäin ja sitä mukaan, kun aina edetään pelistä toiseen. Mutta tota...
Jos ei löydy Riku Avanto, että Spermaset Nugget orkesterin biisiä, niin unfollow vaan välittömästi. Ei pitää löytyä, mutta katsotaan mitä muuta mieltä sieltä löytyy. Siellä on varmaan vähintäänkin yhtä eeppistä paskaa kyllä senkin eestä. Katsotaas. Hirvanähän täällä on katsottu tämmöstä MC, eli hiphoppia, semmoista oikein köykästä. Koska minä tyhmänä teinenä kuvittelin, että ne biisit olisi jollain tavalla ollut hyviäkin, mutta tai miten olisi MKKP:tä. Täällä on kauniita biisejä, kuten Joululauluja ja Jehovat. Ja Nykypirtit kusee. Siihen malli oli hieno. Visuting missas näkyjään Diltolaulu, voi sääli. Mä itteeni rupes kyllä naurattaa lähinnä tuossa biisin aikana ja lopussa vaan, mutta ootas mä muuten voisin... Kun game-musiikkikin on kuitenkin jo tolla volyymitasolla. Mä en tiedä yhtä, että oliko nyt liian kovalla vai liian hiljaisella, mutta... Ja sitten kun se vaihtelee niin kappaleesta toiseen, tietenkin se miksauskin, että mikä on nyt minkäkin kovuusella, niin on vähän tälleen... Vaikea sanoa. Jos mä sitä lasken tohosti. Mä en niinku mene sanoa mitään näistä niinku kappaleiden laadusta. Nyt otetaan tosiaan huomioon, että nämä on Mixerinetistä ladattuja biisejä, ties miltä vuosituhannelta, niin kannattaa pitää mielessä, mutta otetaan vaikka tästä tää joululaulu. Mä sitä aikaisemmin tuossa soittelin ja mua ainakin itteni huvittisi jostain syystä ihan helvetisti. Että tää on nyt tän Audiosurfistriimin niinku taso in a nutshell, mä väittäisin. Tästä lähtee. Martta, otatko lisää keittoa? Voisinhan mä ottaakin hiukan lisää tätä keittoa. Voi pojat. Voisitko sinä Martti hieman soittaa meille jotakin? Kai minä voisin sinulle soittaakin jotakin. Vittu, etenen nyt. Joka vuosi aina sama rumpa, faja lähtee ulos, luomaan lunta. Heti sen jälkeen pukkitupa hyökkää kaikille aikuisille moikat näkään. Onko täällä kilttejä lapsia kysyy? Hyvä kun housut jalassa pysyy. Selvästi se on meidän fatsi, se joka arkisin on täysin natsi. Mutta nyt yhtenä hymynän riehuu, muut siellä keittiössä purtteli kiehuu. Kuka mahtaa tänä vuonna saadaan manteli, jos faja sen sapieksen santeri. Mut nyt kaikki siikaa ilosta pukkia, tänä vuonna en tarvi saada sukkia tai muuta pehmätä paketteja. Ois kiva saada raketteja. Niillä voi kissoja ammuskella, hulluna huutaa, vege-ella. Älkää ammuko meidän kissaa, vaikka te teidän nurtsilipissa. Tahtin saada selvinpäin sinkun. Hui, pukki meni syömään kinkun. Joululaulu me raikaa, sun stereoissa parasta aikaa. Turha on kenenkään pillittää, joululaulu tuskaa lievittää. Hei, hei! Joululaulu me raikaa, sun stereoissa parasta aikaa. Olis nyt keltainen saatana. Mut sit saa taas kerran uudet lakanat. Yhtäkkiä ovelle saapuu Jehova. Avatko ovi, senkin pakanat. Pukki haulikon säkistään kaivaa. Jehovat vertaan nenästään kaivaa. Kerran haulikko laukeaa. Ja taas on kaikella mukavaa. Hei, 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 hei. Joululaulu me raikaa. Sun stereo on sun parasta aikaa. No en mä tiedä, tää on ihan koukuttavan kuulonen kappale. Kyllä ostasin sinkun. Hei! Joululaulu. Stereoisuus parasta aikaa. Turha on kenenkään pillittää. Joululaulu tuskaa lievittää. Hei! Mä haluun tätä. Toi ihan tyhmä lahja. Missä mun villapaita on? Mä en haluu tätä. Mutta rauhoitus nyt. Mä en haluu tätä. Tää on oikein kiva. Sieltä voi kääntää vaikka pään. Mä en haluu tätä. Mä haluun sellaisen nuken, mitä voi repiä pään irti. Nyt mä kyllä kusentan ihan totaalisesti. Sitten täällä on nää hauskat lapaset. Mulla on hauskat lapaset on ihan pyllystä! Semmonen biisi. Eli tuolla seassa aika paljon sitten kaikenlaisia kuunnelmia kanssa sitten, niin kuin, että ne ei välttämättä ole ihan oikeita musiikkikappaleita, kuten vaikka. Tässä oli lähistöllä yksi ihan oikeasti hauska, mutta toi, naapurit, dynaaminen voimakolmikko. Tää on oikeasti hyvä. Niin pitkälle kuin kuunnelma voi mennä. Mutta antaa biisin puhua itsensä puolesta. Mä en oikein nyt vaan saa sanoa, että onko ne nyt kauhean pelattavia nämä teokset, mutta jos ei muuta, niin mä nyt ainakin pysyn aika hyvin hiljaa näiden aikana. Tämä tarina kertoo dynaamisesta voimakolmikosta. Kun kuulet tämän äänen, on aika kääntää sivua. Ja nyt aloitetaan. Erää
erään erityisen kauniina päivänä Tepa, Robin ja Heimo istuivat iltapäiväkonjakilla, kun herra komisaari ja poliisipäällikkö sännähti paikalla. Voi sentään! No kerro, konstaapeli. No tuolla ryöstettiin koristeliike. Rosvo menee tuolla. Otetaan se kiinni! Iltaa nimeen Juhikselle. Leffa, ammatti on sankari. Nää nyt meni kyllä kaikki ihan päin helvettiin. Johnny on tuliterä turbomoottori. Tovereinani minulla on Robin ja Heimo. He auttavat minua aina kun tarvitsen. No huh, noin lähtee. Sankarit saavuttavat Rosmon ja kaatavat sen väkivaltaisesti maahan. Heimo aloittaa väkittömästi. Miksi en mä ala suomaan. Koristeita? Senkin ääliöt eivät ne ole koristeita, vaan mekanismeja. Sen takana voi olla me... Hyljaa, saatana. Mutta kiitä, te kolme oikein olette. Muistaa vielä ulkoa jotain, kuten näitäkin. Anna nyt violetteja. Sieltä. Vihreätä. Sain perusvonkiin. Keskelle mielellä. Ja nyt urkitaan tietoja. Kerro, kuka on pomosi, tai annamme runtua. No, pomoni on maailman suurin purjimus. Ja hänen nimensä on... Mikä se on? Sieltä. Anna se. Ota se. Ja niin kolmikko päästi Rosvon vapaaksi, vaikka A-duurissa lalletut kuulusteluvastaukset ovat hieman epäluotettavia. Heimoa rupesi epäilyttämään Rosvon tarina, ja hän päätti hieman tutkia ympäristöä. Heimo tekikin heti yllättävän löydän. Löysin johtolangan! Huudahti Heimo innostuneesti. Anna se tänne! Sinä söit meidän johtolangan! Robin, nyt se turpa kiinni, saatana! Dynaaminen voimakolmikko. Tämmöstä musiikkia pitäisi enemmänkin olla mikserin nimissä. Sikäli tätä musiikiksi voi muutenkaan sanoa. Dynaaminen voimakolmikko. Dynaaminen voimakolmikko. Konstaapeli poliisipäällikkö sännähtää paikalle. Voi sentään! Mihin te laitoitte sen Rosvon? Senkin paskapoliisi. Se ei ole sinun asiasi. Miten niin ei ole minun asiani? Minähän olen viranomainen. Ole vaikka mikä kirkkonumme poliisi tahansa. Me lähdemme nyt yötytsyille. Heimo! Mikä sinulla on? Robin? No mutta kun Heimo! Senkin viheliäinen vittu. Heimo, lähdetään. Ja niin sankarimme suuntasivat salaiseen piilopaikkaansa, tietäen, että aamulla odottaisivat taas uudet seikkailut. Dynaaminen voimakolmikko. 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 Ja iltaa myös Zinsille. Piti hetkää katsiikalla, että mitä sillä on tapahtunut chatissa. Ei paljon mitään. Ihmiset vaan kuuntelee kauhussaan, kun mä pelaan mikserinettibiisejä audiosurfilla. Juhiksella synttärit lähestyy kovaa vauhtia. Mulla ne meni jo 2 kuukautta sitten noin. Ei ihan, mutta melkein. Sinne päin. Vaituvai rest in peace Edorfille. Sä illan hiljattain tässä delas syöpään. Siinä oli ihan oikeesti ihan hyvä olone netti MC. No, olisin varmaan muutakin tehnyt, kun mä pelkkään nettiräppiä vetänyt, mutta... Selmoista.
Mä en tiedä, pitäisikö mun tuntea oloni nyt kauhean niinku fiksuksi tai hyväksi tässä, kun mulla kuitenkin nyt tää 10 katsojaa on tällä ihmettelössä, että mitä helvettiä mä puuhan tällä hetkellä. Mutta koitetaan, jos uskalletaan vielä syvemmälle kaivautua tässä, niin jotain keksiä. Eikö tää Siivouspojat oo kyllä aika läppäbiisi siinä mielessä, tai siis tunnettukin läppäbiisi sille, että mä nyt usko, että... Mä uskon siis, että aika moni on jo kuullut tonkin kappaleen, jos ei muuta niin yläasteaikkoina. Tai ainakin silloin, kun mä olin yläasteella, niin toi oli vähän tommonen biisi, että sitä kaikki kuunteli Juntti Suomessa, mutta no... Katsotaan, soitanko sitä. En ainakaan vielä. Ois täällä jotain... Wait. No kuule, tässä teillä vittu hieno kappale kanssa. En tiedä, mistä mä tämmösen onnistunut löytämään, mutta... Sitten kun Mixernetissä just on tosi paljon kaikkia tämmöstä, niin silleen pistää kans aina mietityttämään vähän. Koirankoppi! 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 Niinku, et what the hell is this? Kato koira! Sensuroitu! Oi, perhana. Ei ollut ton pitempi kappale. Klassikkoja ala-asteelta Kalle eläinten ystävä. Näin mä ajattelin vähän. Et moni sen on kuullut. Pitäisikö mun se kuitenkin soittaa? No ehkä on jotain vähän tuttua mihin tarttua tässäkin striimissä, jos näitä kappaleita nyt oikeesti aletaan. Mitä? Scandinavian Lofi Group. Babysitter left me in Japanese restaurant pay the... Hyvä, kun ei mahu edes koko kappaleen title tähän ikkunaan, mutta no. Neekerilapsi. Palataan neekerilapsen kohta, jos mä kuitenkin tuo eläinten ystävä veän tähän väliin. Niin. Ei sen puolen. Tässä streamissä nähdään suomalainen indie-musiikki parhaimmilla. Joo. Nyt on kyllä niin hipsterimeininkiä täällä kuin olla voi. Katsotaan vaan kuinka vaan mulla pää kestää tämän kanssa, mutta siis... Mä nyt vielä haluan painottaa, että me pelataan kyllä Tony Hawk 3 vielä sitten tämän jälkeen jossain kohtaa. Personal Best 2630. Mutta en mä soittanut tätä kappaletta vielä kertaakaan, niin miten se voi olla? Kalle oli tavallinen metsuri. Kunnes eräänä päivänä hän huomasi, kuinka oravat ja muutkin metsän eläimet syttivät hänen pikkuun. Miks tää ääni kuulostaa tähän peipposkalta? Kalle viihtyi töistä entistäkin paremmin, koska joka kerta hän tunsi palavaa intohimoa eläimiä. Tää on ihan peipposkan kuulonen tää ääni. Kalle, joka oli ollut tavallinen naista rakastava suomalainen mies, ja josta oli tullut tavallinen eläimien rakastava mies. Josta sitten muistan vaan tässä tän naurahuksen. Perkele! Kalle, menin päälle taikka alle, se tuntuu paremmalle, kun sylissä on jotenkin mä tykkään tästä, miten tää kappale hykkyy tän tahtiin tälle lolololololo. Kaikista eläimistä rakkaista Kalle otti lopputilin, sitten veti esiin metsästä poroja. Ne olivat metsän poroja, ennen Kallen naisista tykkäs lopulta muille miehille lykkäs. Kalle huomas hyvä on tulos ja huusi, olen tullut kaavista ulos. Kalle se elukasta kiihottuu, näkyy iso ja vaahtoinen suu. Kuumana käy niinku tulinen kuu ja hyvä ja hyvä, I love you. Kalle eturia paineita ota, kunhan alla on peura ja kota. Ja nurkassa on pissillinen potta, Kallelle kelpaa hiiriltä rotta. Viime vuonna Kalle kävi Espanjassa vähän häränpyllyä rassaamassa. Kalleelle sanottiin tuonuja siimulta. Pitäisikö mun huolestua, kun mä muistan tän kappaleen sanotuksiakin ulkoa? Kalle se palasi Suomeen äkkiä ja pääsi nuolemaan karhun säkkiä. Kalle meni päälle taikka alle, se tuntuu paremmalle, kun sylissä on iso nalle. Kaka Kalle, se tykkää oravista, mistä lampaista ja kaikista eläimistä rakkaista. Hei hei, sinä etkö sitä arvaa, on Kalle sortti harva ja Anuksessa on oltava karvaa. Kalle ei ryppä. Tän tippaa, mun eläimissä dippaa ja
poron kanssa leikkii. Homoippa. Kallelle muutama virus, jota sillä Kallelle kelpaa urastaan narttu. Kallenta. Anna punaista. Joka vakaa, ottipa elukkaa eestä totakaa. Oli elukka, sitten kaunista ruma. Kallella nousee pöksyssä muna. Kalle on kaunis kuin rasvanen tuki. Kalle seksi, orjana on pöly kukki. Kalle se metsässä heiluta heppiä ilmaan huitoa ruoskaa ja keppiä. Kalle se vittu, koetan yhtä niinku oikeeta vereä oikeeseen laittaa. Punaisia vasemmalle ja keltaisia oikeelle, please. Silloin Kallen täytyy pullaa panna. Ne päivät on Kallelle niin kuin menkat, mut huomenna tehdään jos nainti enkat Kalle. Nainti enkat oikeelle. Kaarta. Keltaista. Kun syylissä on iso Nalle kaka Kalle. Se tykkää oravista, mistä lampaista ja kaikista eläimistä rakkaista. Hei hei, sinä etkö sitä arva, on Kalle sortti harva ja Anuksessa on oltava karva. Kalle ei ryppää tippaa, muna eläimissä dippaa ja poron kanssa leikkii. Homoheppa. Karvoja tarttuu Kallen kieleen, runkkava karhu on Kallen mieleen. Kalle oma tunto joskus huono, kunnes pyydyssä kattuisuuden kuono. Ehkäpä Kalle on vähän saras, koska Juha vain jo. Varon vaan. Paikkana oli se metsätaranta, haise Kallen terstasa lehmän lanta. Kalle se laulelle rallatiraa, sillä Kallea taitaa paanettaa. Etana, leijona, ilvestä siili, Kalle on perässä kun kiimane hiili. Kalle ei metsä, hommia kaipa ja eläimille huutaa. Naikaa, naikaa, Kalle se huutaa, tulen täältä ja näyttää vähän terssin päältä. Mistä löytäisin sen eläimen? Joo. Pidän eniten. Mistä? Löytäisin sen eläimen, josta pidän eniten. Mistä? Mä oon Kalle, menin päälle taikkaa alle. Tääkö tää vieläkin? Martta, tää nyt on hytkyntä, mitä tää peli me täällä. Se tykkää oravista, mistä lampaista ja kaikista eläimistä rakkaista. Hei hei, sinä etkö sitä arvaa? On Kalle sortti harva ja Anuksessa on oltava karva. Kalle ei ryppää yhtään tippaa, muna eläimissä dippaa ja poron kanssa leikkii homohippa. Hoi pojat. Sikäli vähän sääli, että mä en ole kauhean hyvää vielä tässä audiosurfissa. Meidän pisteitä ei tullut kuin hopeamitalin verran, jos sitäkään. Ei pelkkä bronssinen vaan tuli. Voi paska! Oh. Mulla on tämä peli omassa Steam-kirjastossa, mutta en ole oikein pelannut tätä peliä. No en mä tiedä, onko tää nyt niin... Oh. Tietenkin kun mä nyt musiikkipeleistä jonkun verran tykkään, niin silleen kyllä tulee pelattuakin näitä, mutta niinku... En mä nyt tiedä, onko tää nyt niin kauhean diippi peli kuitenkaan, että tää kauheasti tuli silleen koklailtua, mutta no. Toivottavasti tässä nyt jotakin hupia irtoaa näistä hemmetin hienoista kappaleista. Nyt se, missä se on? Neekerilapsi. Mulla ei mitään hajoa, minkälainen kappale tää on. Pisteestä päätellä ei oo kyllä mikään pitkä. Seikkaileva monni. Ja tää on vaan tämmönen helvetin lyhyt pätkä vaan. No okei, tää on niinku saman tien ohi tää kappale ilmeisesti. Ai vittu. Tämä meni ihan paskaksi tosta kappaleesta. Ei sillä, että Negrissä mitään hauskaa oli, mutta kun tuolla on niinku tuolla on niinku lähelläkään sitä, mitä mä vittu ootin tältä. Pääs vähän yllättää. Oi jumalauta. No niin, nyt tämä saatiin kunnolla vittu käänti. Mun pitää pyyhkiä silmiä vittu, noin muottaa ihan saatanasta tällä hetkellä. Vaihtaa uusinta. Okei. Okay. Repeat. Ne keri, olet Negerin lapsi. Mä vittu pystyis pelaan tätä nyt. Tää meni ihan perseelle. Montako pistettä tuli? 0. Eh vittu. Mulla on pakko vittu pyyhkiä silmiä koko ajan, kun mulla on vuottanut nyt ihan saatanasti. Milloin Tony Hawkkaa pelaillaan?
sanotaan vaikka, että 10 massa, jos aloittas. Vittu. Pitääkö tästä laittaa joku klippi vielä omalle kanavalle sitten, kun tää tilanne on ohi? Niinku, joo. Jos nyt, jos nyt joku niinku mainostaa tätä vitu Twitch-kanavaa, niin tämä aika oleellisesti. Toivottavasti tulisi vielä jotain yhtä hienoja yllätyksiä vastaan, mutta mulla ei kyllä mitään ajoa. Mä en tiedä tosta mikä tää Eskon kostokaan, mutta tota... Se nyt näin niin lähtökohtaisesti kuulostaisi kauhean hauskalta. Sen sijaan... Ootas, täällä yllällä oli yksi, mikä mulle tuli mieleen. Oli Atopika. Joo. Tää otetaan naapuri Esko Hodart. Tää on taas vähän tämmönen... Vaikea uskoa, että joku on tehnyt tämmösenkin kappaleen. Mutta joo. Tää on sitten, tää on kuitenkin kestoltaan vähän pitempi kuin se äskinen. En tiedä, onko tässä joku metafora niille horareille, että mitä ne oikeesti pitäis olla, mutta... Ahuea. Kaikki menee kyllä ihan päin perästä tällä hetkellä. Vitu neikkä lapsi vieläkin naati. Nyt mitä ottaa. Jo on diippiä dansseja. Herkkää tulkintaa. Ai saatana. Mitkä nää vitun sanatuksetkin on olevina? No jos Hodariten tekemisen oikeesti jotain tuuria tarvitaan, niin vittu miksi sitä ylitänsä kukaan haluaisi yrittää niinku jotain Hodarikojua pitää pystyssä. Ja niinku tulojen kannalta ei mitään kahden vakata puuhaa ilmeisesti. Oi vittu, missä siltä on punaista? Mikä että voi vittu näitä biisejä nyt oikeesti? Vittu kun viestejä tulee puhelimeen. No, otetaan violetteja. Ai jumalauta oikeesti. Ai saatana, nyt mä teen virheen kun... Ei tänny ihan hausmyllylle niinku vähän vertoja, mutta läheltä liippa. Vittu kun nää sanat nyt niinku... Ei niinku... Mulla on itellä niinku villeimmissä unelmissakaan tulis mieleen, että mä tekisin joku kappale vittu naapuri Esko Honareista, niinku tää elevettiä. Duunissa paistuu. Sitten kun on niin herkkää tulkintana. Hyvältä maistuu. Okei. Miljoona näyttö kertaa tumeen. Mä en tiedä mikä toi kiffi ja mikä ton chattiin tuli, mutta ok. Morjesta kaikki, eipä tässä kai Twitchi ilmoittanut streamista, mutta onneksi sattumalta löysin paikalle, niin pääsin ensimmäistä kertaa kaivin streamikin katsomaan. No mä en tiedä, onko tää nyt kaikista paras mahdollinen striimi tulla kattelemaan, mutta no. Kiva, kun pääsit tulemaan.
Meillä on vähän ollut pokka herkässä tällä hetkellä, kun me pelataan Mixerinetin indie-biisejä hennytti Audiosurfin puolella. Vähän tämmöstä sattumanvaraisuutta tässä. Miten olisi painut vittu? En mä tiedä sitä. Tässä on mun muistinkin, että mikä biisi se on, se olisi kauhean hauska. Täältä me koitetaan kahdata läpi kaikki tämmöset mahdollisimman tyhmät kappaleet, mitä voi vaan olla. Benjamin Benun Assu. Eikä tää vittu on mun itteni säveltämä. En tiedä, pitää tutkia. Kuunnellaan, mitä tää kuulostaa. No tekee näköjään kauhean pitkä biisi, mutta jos tää nyt vähän pitempään kestää kuin joku hemmetin neekirilapsi. Tää on vittu aika kovalla. No, paljon tekemistä tässä. Niin ja Hertzilalle kans moi vaan. Unohin lukia ton viesti. Mikä tuo älinä tässä taustalla on? Tämmönen kunnon demonibiisi. Amis Atho. Okei, on tää vissiin mun itteni säveltämä. Mä muistan vaan ton Amis Atho. Maksaako Audiosurf jotain? Eerolla sai nyt Humblesterista. Mä koitan huuella tuota vastausta. Mä en tiedä, kuuluuko mun ääni edes yhtään tätä biisin alta. Oli tämän pituinen biisi tämä. Niin, en tiedä kuuluko tosta äskisen mölyn alta mitään, mä koitin huuella, mutta ostin tää Audiosurfe itse tuolta Humplestoresta. Se oli euron siellä tällä hetkellä. Et normaalisti se maksaisi lähemmäs 10 vissiin, mutta jos se diili on vielä siellä voimassa, niin kannattaa käydä napsaseen. Se voi ostaa ihan luottokortilla, Visa Electronilla tai sitten PayPalilla maksaa. Jonmis kummis. Tää oli vissiin joku mun oma säveltävä biisi, mä en edes muistanut, että mä oon tommosen tehnyt. Tunnisti vaan noista Amis Atho jutuista. Mutta semmonen. Ei se ollutkaan niin hauska, mitä toi nimi antoi ymmärtää. Kakkalaukka, Carnival Craig. Tästäkään mulla ei mitään hajua, mikä tää on. Lupaus seikkailusta. Ainakin tällä biisillä oli sen, että vähän pitempää kestoa, että sen puolelle. Vittu kun nenä vuottaa tällä hetkellä. Olipa hirviä kappale. Oh, onko tää joku frequency tai amplitude tyylinen? No, vissiin joo. Mä voisin tietenkin koittaa selittää, että miten tää peliä pelataan, mutta käytännössä siis koitetaan
saa aina kolme niin kuin saman väristä vierkkää, niin sitten haihtuu tuolta omalta lauvalta pois ja sitten tulee sitten pisteitä sen mukaan, että minkä värisiä sä oot niin kuin yhdisteltyä. Punaisista saa eniten ja oliko violetit, että niistä saisi vähiten pisteitä, tai sininen, jommiskummis. Mutta niin kuin kuumempi värisävy aina toi enemmän pisteitä. Mutta toi, että miten se generoi noi kappaleet, niin en mä tiedä, onko siinä joku algoritmi olemassa. Että välillä tuo tuntuu, että se tekee aika tasaisia ja semmoisia vähän epätahdikkaitakin nuotituksia. Vähän, no en mä tiedä, Vipirponissa on vähän sitä samaa vikaa välillä, mutta on noissa joissain biisissä semmoinen tietty tahti havaittavissa. Mutta tota, se oli ilmeisesti sitten kakkalaukka toi kappale. Ei sekään ollut kauhean hauska. No nimet ei näköjään aina kerro kaikkea, mutta tota. Sitten on tietenkin tämmöisiäkin klassikoita kuin Orava laulu ja Kakkonen on ykkönen. Univirkko, Yönsusta tunta näin. Mutta tota, nää voi olla vähän semmoisia biisejä, että mä en tiedä, uskaltaako niitä tässä soittaa. Onks toi... Niin, siinäpä muuten olisi asia kans erikseen, niin kuin, että miten toi nimi pitää lausua. Mä oon aina sanonut sitä itse koola, niinku Korale. Mut sitten on näitä, jotka on silleen, että se on Sorale, niinku S-llä. Niinku CH, niin kyllä se niinku normaalisti niinku ääntys varmaan niinku sellaisena sh-äänteenä. Mut niinku, I have no clue. Se vaan kuulostaa niin tyhmältä. Jätetäänpä se sitten siihen. Katsotaan. DJ Nuusiko, Ismo tykkää. Nyt löytyi vittu biisi. Tää me soitetaan. Tässä tää ei oo kyllä Mixerinetin kappale, mut mä oon jostain sitä tyrkännyt sen tonne samaan kansioon. Katsotaan mitä tää tuntuu. Jollakin on ollut vissiin vähän liikaa aikaa, niin kuin tätäkin biisiä säveltäessä. Anna punaista. Eestä ja takkaa. Ai tosta toi. Esko Kovero, Tiina, Uusika, Kiettä. Semmonen vitu. Sanattomaksi vetää. Kaikkia ne keksii tuonne nettiin laittaa. Se, että miksi mä oon näitä tallentaa. Tätä on soittanut muutkin ihmiset, by the way. Täällä on vittu top-lista tälle kappaleelle. Wow. Eikö hyvältä näyttää? Mä olin toiseksi paras. Pitääkö mun nyt alkaa jyrkkää tätä niin kauan, että mä saan ton 55 tonni? Ei vitussa.
äkkiä tai jotain muuta. Sikäli kun tota, muutenkaan osaisi vielä peliä pelata kauhean hyvin. Voi DJ:n uusika. Evoluutiota, hei jumalauta, otetaan heikoin lenkki. Siinä on meille taas kuunnelmaa vähän tähän väliin. Salkkarit äskeiset uutiset saa niin toivomaan, että Jarmo Koski olisi pysynyt ääninäyttelijänä. Hyvää iltaa. Tämä on mitkä äskeiset uutiset? Studiossa on tällä kertaa 4 hintiä, josta joku voi voittaa peräti 800 000 euroa. Helena Rissanen kilpailija ei tosin päästettiin paikalle, siis hän ei päässyt paikalle, mutta hän on kuulunut poikasi Jani. Kilpailijat ovat tässä. Minä olen Simo, ja minä olen saatanan palvoja. Minä olen Pönkkö. Minä olen 87-vuotias opiskelija Vaasasta. Haluan pahoitella tässä vaiheessa. Minä olen Jukka. Ja minä olen Jani Rissanen ja minä edustan Sonicoo Gaylancea. Kilpailu voi alkaa. Simo, mitä ihmisryhmää kolmia, etenkin violetti kolmia, merkitsee? Pua. Kolmia. Olen tuu jossain kuullut. Kuulostaa kohtalokkaata. Osaan myös morjesta. Vastaus oli väärä. Pentti. Mikä kolmikirjaimen sana tarkoittaa homoa? Avaatappas nyt, tämä on kyllä tämä. Nämä nuorisoa aina sanoo tätä, kyllä minua aina tällaisiksi kyllä. No ne, olisiko se, että mä gay? Vastaus oli oikein. Jukka, mikä on homon vastakohta? Vastaus oli väärä. Jani, mitä pitkä penis Henry Saarella on? Jani, etkä sinä vaan tunge paskaa. Aika loppui. Oikea vastaus olisi ollut 32 cm. Aika päättyi. On aika julistaa heikoin lenkki. Anteeksi, heikoin hinti. Kierroksen vahvin hinti. Tätä laadun määrää kyllä. Vastasi kaikkiin kysymyksiin oikein. Mutta taas kierroksen heikoin hinti oli Jani, jolla meni kaikista eniten aikaa vastaamisen ja vastasi vielä väärin. Mutta vaikuttaako tämä hinttien ratkaisuun? Eli tässä on taas päättyy. Te olette säälittäviä. Mutta kenellä se on? Miksi toi mua naartaa niin helposti aina? On aika äänestää uusi ensimmäinen. Heikoin hinti. Jani! Jani! Pentti! Miksi olet kusut housuissa? Hermostuttaa! Mitä aiot tehdä voittamallesi rahoilla? Valmistaudun lukiosta ja meidän armeijaan! Entä tämä kunnia tässä? Kyseessä on se tämän vahvimman hintititteli. Mitä perkelettä? Eikö tämä aukkaa heikoin lenkki? Minulla katsomassa vaimoja 7 lasta. Ja lapsen lasta! Palvelutella! Jaha. Ohjelma-aikamme on loppunut. Tapaamme teidät muut ensi viikolla, paitsi sinä Jani. Sinä olet häpeäksi homojen historialle. Painu helvetti täältä! Sinä olet heikoin hitti! Hyvästi! Hyvää illan jatkoa, tämä oli heikoin lenkki. Nauhtis sitä perkelee! Voi vaan. Varp biisiä. No se loppu onneksi. Ei tullut onneksi ihan kauhean pitkä vissinkään. En tiedä. Aika tuntui aika hitaalta kieltämättä omastakin mielestä. Tätäkin on vittu muut pelannut. Wait. Onks nää hetkinen? Global Friend. Mä mietin, että onko nää niinku kappalekohtaisia skoreja vai onks nää jotain hemmetin niinku... Kun on nää samat vitun nimet tossa taas. Samat pistemärkki. Ei noin varmaan viittaa nyt noihin niinku... kappaleisiin. Noin on varmaan jotain, niinku, että mitkä on niinku maksimipistemäärät, vaan niinku, tuosta elittiskoreista. En sikäli niinku, ainakaan paljon sanoa aikaisemmin vielä. Joo, annetaanpa evoluutio olla. Tuollaista matskua saadaan aikaiseksi, kun ollaan teini-ikäisiä ja vissiin vähän helvetin tylsiä. Tylsämielisiä. Mitä jos kakkatsippi tai pissatsippi tai urheiluruutu? Mä tykkään siitä, kun näissä kahdessa noin nimet on molemmissa tommonen kakka ja pissa. Mut sitten täällä on tämmönen urheiluruutu samalta esittäjältä. Eikö
Eikö hetkinen? Onko tää urheiluruutu se, minkä Artemis joskus... Tämä veä. Tässä on niin vitu hyvää läppää. Mä en muistanutkaan enää koko juttua. Nyt kuulee... Voi vittu, tota muuten pitkä. 29 000, niin bronssille tulisi. Nyt kuullaan juttua, kuule. Suomen yhdistetyn joukkue sijoittui kolmanneksi illan Oscar-gaalassa. Hannu Manninen puristi itsestään viimeisetkin mehut irti ja pääsi lopussa purkamaan paineensa yllättyneen katsomon päälle. Suomi hävisi kultaa saappaan heiton olympialaissemifinaalissa. Manne Hannunen oksensi paskaa vittuuntuneen paskayleisön perseen läheisyydessä kusten samalla juosten kolmesti homohkon palkintopallin ympäri ämpäri päässään. Portugali sijoittui toiseksi Portugalissa järjestetyissä Portugalin mestaruuskisoissa Portugalissa. Suomi voitti Portugalin Teemu Selänteen 3 ylivoimamaalilla jalkapallon mestareiden liigassa. Ruotsi sijoittui toiseksi. Suomi hävisi yleisurheilun MM-kisojen 3. jatkoajalla kisakylänteessaan. Kuudenneksi tullut Länsi-Korea sijoittui 7. Survei pronssia eilen järjestetyissä Risuaitapissa Possen mestaruuskisoissa. Kuudenneksi tullut Lask sijoittui Leetkin ylle saavuttaen historiallisen 3. Hannu Mannisen sijoituttua 2. Leetkin ylle sijoittujaksi. Sijoitus oli omiaan tuomaan error 303 sijoitusmahdollisuuden samasta sijainnista. Error 303 ei tilanteessa erehtynyt, vaan tiputti pökäleet suoraan Leetkin naamalle tuoden virolle jo 2. peräkkäisen yllätyshopean. Italian Berlusconi tutti della frutti di mare purskahti itkuun hävittyään 5. kultansa Espanjan aurinkoisessa Lontoossa. Harjoituskaudellaan täyshalvauksesta kärsinyt pyöräilijä ilmoitti lopettavansa uransa sekä kissansa tämän kilpailun jälkeen. Ruumiita ei ole löydetty. Japani voitti Kanadan eilen järjestetyssä toisessa maailmansodassa. Kamppailu säilyi tiukkana loppuun saakka, kunnes Japanin ankkuri, helvetin iso ankkuri, tipahti kanadalaisten päälle tiputtaen heidät 3. Lopulta maaliviivan ylitti myös Norja ja Kiina ennen voittaja Japania, joka sijoittui 1. perintöprinsessaksi. Miss Suomeksi kruunattiin helvetin ruma ämmä. Ralliautoilija Jari Kurri ilmoitti jatkavansa kilpajuoksuuraansa ainakin 1 SM-liigakauden. Joukkuettaan kuulantyöntäjä ei suostunut paljastamaan, mutta sen arvellaan olevan joko Florida Panthers tai Arsenal. Florida Panthers lopettaa seiväshyppyuransa seuraavien olympialaisten jälkeen. Pitkään rohtuneista huulista kärsinyt Florida aikoo keskittyä jatkossa mikä häkkisen englannin kielen ymmärtämiseen, josta hänellä on jo 2 kultamitalia. Juuri tulleen tiedon mukaan Mika Häkkinen ei ole kommentoinut asiaa. Vatikaanivaltio ja Pohjois-Korea järjestivät 2 viikkoa kestäneen peniksen vertailukilpailun, joka venyi 3-päiväiseksi. Jo 3. erässä voittajaksi selviytyi Monaco vasta 2. erässä. Ottelun jälkeen nähtiin upeita maaleja, kun 9-vuotiaiden vesipallojoukkue harjoitteli keilahallissa keihään heittoa. Paralympialaiset päättyivät eilen Suomen ampumahiihtojoukkueen juhliin. Suomi saalisti kisoista 8 kultamitalia, 6 hopeamitalia sekä 3 norjalaista separia. Myös muutama kiinalainen invalidi saatiin tapettua, mutta heidän ruumiitaan ei saatu sääntöjen mukaisesti maaliviivan yli. Kisojen kohokohdaksi muodostui Keke Rosbergin hyppäämä mäkiennätys 30-asteen kuumeessa. Suorituksen teki poikkeukselliseksi myös kuolleiden 6-vuotiaiden korealaisten vammaisurheilijoiden määrä. Peräti 42 kuoli Keke Rosbergin ruhon alle. Islannissa järjestetyssä härkäjuoksussa nähtiin vakava onnettomuus, kun neuvostoliittolaisen Irina Arina Narajanajan vene syttyi palamaan, jonka jälkeen se upposi meren pohjaan ja räjähti 600 metrin korkeudessa. Onnettomuudessa kuoli 2 ihmistä sekä 6 puolalaista ja loukkaantui noin 100 000 sikaa. Loukkaantuneiden joukossa oli 8 suomalaista.
Kultakalastuksen SM-kilpailuissa koettiin jännityksen hetkiä, kun norsun luurannikon Reijo Holopainen kusi rantaveteen. Tulvan alle hukkui noin 600 000 ihmistä. Heidän joukossaan muun muassa muusikko Aki Sirkesalo. Toi oli jo vähän tumma. Yksi viivakausi huipentui eilen Japanin Sutsukassa Raimo Summasen jäätyä norsun luurannikolla hevosen alle jumiin. Jani Sievinen liikuttui kyyneliin ja hypisteli mitaliaan onnellisena. Tapaukset eivät liity toisiinsa. Irlantilainen kaksintaistelija Katsuki Yakamoto jäi eilen kiinni dopingista, kun hänen verestään löydettiin poikkeuksellisen suuri määrä hiiltä. Kielletystä aineesta huolimatta Yakamoto sijoittui toiseksi Kuuban Mikhail Jacksonin vetäessä aseensa alle puolessa minuutissa. Yakamoton ruumis hävitetään syömällä. Putkimies Esa Tikkanen ei kommentoi asiaa. Itävalta juhli eilen 18 vuotta sitten pidettyjen jääkiekon MM-kisojen voittajaa. Neuvostoliittoa riemu äityi niin suureksi, että poliisi pelkää huligaanien tuhonneen koko Italian pääkaupungin sekä pari muuta pienempää kaupunkia. Mitali oli Kekkoselle kuudes. Suomi hävitti mahdollisuutensa mestaruuteen jo alkukierroksilla Hannu Mannisen ammuttua toisella ampumapaikalla ohi molemmista turkkilaisista. Rikosraportin juontaja, jonka nimeä en muista, kommentoi asiaa. Koitin lähteä säästellen alkuun, mutta se ei auttanut. Sen verran kisajännitystä oli, että lähdin kovaa, Ryynänen kertoi. Oi vittu. Tuo ihan paskana taas. Eikä tuon mikään kappale edes ollut. Oi vittu. Mitäkään ihmettä tuli kuunneltua? Huhhuh, taas erätauko. Mistä noita biisiä oikein tulee? No Mikserinetistä. En mä tiedä, onko teillä lähellekään yhtä hauskaa kuin mulla, mutta vittu joo. Kyllä tää alkaa pikkuhiljaa tuntua siltä, että tää oli niinku päävaiva arvosta. Oh god, tuliko vielä joku ulkomaille? Niin kuin to see someone playing other than mono. I don't know if you really should be in here right now. We're playing some so-called indie Finnish music right now here. And they're pretty hilarious, if you can understand what the hell is going on. No, Hertzillä on ainakin hauska. Ja Infernus on, että ei voi olla naarmatta. Visuutinkin, että itkettää. Tätä en olekaan ennen kuullut, loistava. Vittu. Kai että mä löytyy jostain päin maailmaa, että mä täytyy antaa kovaa levyä. Joo, Mikserissä se on todennäköisesti tolla koko nimikkeellä, mikä tossa on. Fail. Jos ei on, vittu. Pitääkö se itse laittaa jakoon jonnekin? Oi vittu, mä oon ihan paskana. Itti Finnish music, no. En mä tiedä, miten muutenkaan tätä selittää. Mikserinetti on kuitenkin indie-musiikki-mesta, mutta tota... Nää kappaleet, ettei ihan oo sitä, mitä ehkä vois kuvitella. Nyt se jää kuuntelempi, että okei, katsotaas millaista musiikkia sitä suomalaiset tekevätkään. Sitten tulee tommoista vitun paskaa vaan. Pikkuke on paska, terska erska RMX, Günteri. En mä tiedä, kuulostais vähän houkuttelevalta. No Exesteri voi koittaa selittää mun puolesta ihan sama. Hapokas. Hei, katsotaan toi. Liian hapokas. Tää on itto selvästi jotain Olli Hokkaseen liittyvää. En tiedä, onko tää kappale vai onko tää kuunnama vai mikä tää on. Katsotaan. Ennätys vitun maakari. Täällä alkaa ainakin lupavasti. Nyt meillä on täällä studiossa Antti. Antti yrittää Coca-Colan juoneen maailman ennätystä. Pystyykö hän juomaan 1.5 litraa Coca-Colaa 2 minuuttiin? 2 minuuttiin. Mikä tää vitun nauru oli tossa? Minä laitan nyt nämä Coca-Colat 7 lasiin. Antti, oletko valmis? Kyllä olen. Hopeaa! Nimittäin aika alkaa
nyt. En minä jaksa ennen. Iltaa Blue Gamers. Siis jäitte kolmeen lasiin. Mistä nyt kiivasta? No tuo oli nyt vähän hapokasta minulle, niin kun kotona yleensä on sille, että siinä ei ole sitä korkkia ollenkaan, vaan se seisoo koko päivän siinä pöydällä, niin siinä ei ole sitä happoja ollenkaan. Semmosen mä vähän kahteen minuuttia ja helposti kyllä, että sitä vähänkin on oikeuksia saa sekin alas, mutta kuunnella sekin menee. Joo, on läppää. Siis sinulle tuli yllätyksenä, että korkolla sisälsi happoja. Mitä sä sillä pelaa? Se on senttimetriä, jos me limoja tämän koitukseen. Rauhoittukaa. Pikkunen overspeed. Antti, päästä irti nyt. Antti, päästä irti. Mitä saatanaa? Mä tuun valtaan teidän talot ja tapaan vaimot ja lapset! Saatanaa! Okei, vittu, on hiljaa. Oi vittu, jäkivä. Siinä... Lähinnä naaratti toi, miten toi yhtäkkiä lähti tossa vitun blastbeat-kohdassa niin vitun nopeeksi toi peli. Ei se ole mitään mahdollisuutta pysyä vitun tahissa mukaan. Muuten tosta hirveetä himmailua toi alku, mut sitten yhtäkkiä lähtee vaan. Jumalauta, mun lasit on ihan paska tällä hetkellä. Vuottaa niin saatanasti koko ajan silmät, ja sitten joutuu pyyhkiin paijahihaa. Oi jumalauta. A mitä? Achievementtia, what? Ah, okei, mä taas. Vahinko saa hiplata jotain? Joo, oli vittu taas biisi. Okei, vittu tää. Tää on tasoa samaa kuin se hemmetin neegerilapsi, mutta tässä emme kauataan tyyli. Pistestäkin voi päätellä, että tää kestää ehkä 2 sekuntia. Tää ei oo niin hauska. Noin. Vittu, tää oli pitkä kappale. Ei siitä sen enempää. Mitäs täältä löytyy? Horny boy, silicon tits. Uskalletaanko ottaa? Katotaan. Ei mitään hajua taska, että minkälainen kappale on kyseessä. Kun hyvä osa näistä biiseistä on semmoset, että mä en edes muista, että mä oon ladannut niitä missään vaiheessa, niin silleen niinku... Pieni niinku matka yllätyslaksoa. No he, onkin ihan oikeeta musaa. Se ei ole ainakaan pitkä, mutta ei tuo nyt niin hauskaa tullut, mitä tuo nimi antoi ehkä ajatella eka. Jäi harmittaa, kun Lantrakissa, kun pelattiin driveria, ei saatu tallennettua, mitä se on vähän sääli. Mutta mä oon ajatellut, että niin on siis, okei, Blue Gamer oli siis se, jonka kanssa mä pelailin sillä, kun mä en ikään muista sun nimimerkkiä jostain syystä. Mutta mä aion kyllä vetää sitä itsekseen jossain kohtaa näissä striimissä uusiksi sitä driveri survivalia. Ne nimittäin oli aika hauskoja, niissäkin tulee hienoja tilanteita aina vastaan, mutta saa nähdä, koska mä sitä ennättäisin sitä pelailemaan. Tämän päivän suunnitelmat ainakin on nyt tässä valmiina jo.
Sitten kun mulla on noita tämmösiä läpipeloutakin vielä kesken tässä, mitä mä haluaisin oikeesti joskus saattaa loppuunkin. Hyvä, kun mä oon yhden kerran pelannut sitä Mega Man X4, mutta... Että hetkinen, olin se siis, kenen kanssa pelasit myös Resident Evilia. Nyt vittu ootas. Mä pelasin kyllä Ressa 2 jo itsekseni, mutta Eikö, kyllä nyt vittu Blue Gamerin tiedä. Siis sun pleikkarillahan me sitä pelattiin, eiks vaan? Ja sitten oon mä sua seurannut tuolla Instagramissakin ja näin poispäin. Okei, no siis, eikö mä jotenkin yhtäkkiä pähkäilin vai, että olisiko se ollut toi? Se on vissi, mä oletan, että se kenen kanssa mä oikeesti pelasin sitä driveria, niin se oli Dreameri niinku Nikiltä. Joo, okei, sieltä se tulikin toi. Joo, ei, okei, nyt mä menin... Että olisin sillä, että kyllä mä sitten muistin ihan oikein, mutta jostain syystä mä niinku... heti en havahtanut, että kumpi sä nyt olitkaan, vaikka kyllä niinku... Mä seuraan sua kuitenkin Instagramissa, niin kuin pitäis se tietää. Sulla on sama nikki sielläkin. Et ei sit mitään. Nää kuulostaa vähän gangsteräpiltä, en tiedä onko nyt niin hauskoja biisejä kuitenkaan, mutta miten olisi vittu Pierunen Veisu? Tääkin kuulostaa taas jotenkin niin mahtavalta. Ainakin nimensä päätänä. Mutta joo. Kyllä mä sitä driveria varmaan jossain kohtaa striimailen ihan tässä omallakin kanavalla menemään. What? Hyvät äänet tässä biisissä. Say what? Aika tämmönen nytkyttävä biisi kyllä tämäkin. Tää nyt oikein mennä edetä silleen kunnolla. Aha. Voi jumalauta näitä biisejä nyt oikein. Muuta mä en osaa oikein sanoa tällä hetkellä. Tää on niin kypsä kappale taas. Äiteni olisi kyllä niin ylpeä tällä hetkellä, minusta tässä vaan vittu näkis. Ja nyt mennään kyllä taas kaikki ihan päin helvettiin tässä. Anna punainen helvetti sinne oikeaan laittaa ne. Vielä toinen. Ei tietenkään tuu. No niin, siellä. Semmonen biisi. Kauniita melodioita. En kyllä halua tietää, että kenen pieruja noikin nyt sitten oli. Teki vähän semmonen olla, että se pahin piikki taas mennä. Nekerilapsi. No ei jumalauta. Tähän täältä vielä löytyisi. Jape Valkonen, Sami Mammutti. Oh. Venkö. Mä mietin vaan, että missäkään kuosissa mä sitä Toni Hakkaa nyt on tänään sitten pelailemassa vielä, kun mä oon nyt jo näin paskana. Niin mitä hän ihmettä siitä Haukan pelailusta sitten tulee. Ai tää olikin ihan oikea biisi kanssa. Kukkuloiden laelta laaksoi hän tallusta. Kun tuli palo roihua, on metsän väki kauhuissaan. Vaan silloin jostain kajahtaa, apu on jo tulossa. Hän on Sami oiva mammutti, pensas palon sammutti. Hyppää Samin Mutti. Selkään, etkä enää koskaan pelkää.
Matti konnaan pelottaa, kas varjo ylleen lankeaa. Syöksy hampaan suunnet saa, onnenkin jo suunniltaan toisinaan. Vaan palokuntaa tarvitaan, siksi kärsä vettä ruiskuttaa. Niin konnakin jo uskaltaa esiin tulla piilostaan. Hän on Sami, oiva mammutti, pensas palon sammutti. Hyppää Samin selkään, etkä enää koskaan pelkää. Vaan joskus myrsky pilvet saa kirkkaan taivaan tummentumaan, vaan silloin Sami lohduttaa. Hyllä aurinko alkaa vielä paistaa. Hän on Sami, oiva mammutti, pensas palon sammutti. Hyppää Samin selkään, etkä enää koskaan pelkää. Hän on Sami, oiva mammutti, pensas pahon sammutti. Hyppää Samin selkään, etkä enää koskaan pelkää. Huttuna is now hosting you, okei. Okay. Ihmisiä vaan tulee lisää kattomaan. Ja tietääkö tää nyt yhtään se arvosta, että... Tää on tässä ensimmäinen kerta, kun joku muukin hostaa mun kanavaa tällä hetkellä, mutta niin kuin, että kannattaako tätä nyt helvetti lähettää muille kanaville, niin en tiedä. Kunnia kai se tämäkin, kiitos vaan. Tää oli vähän turhan tommonen... Oi, nyt! En tiedä, ootteko te jätkät kuullut koskaan nyt vielä... Tai siis no... Koskaan. Siis nythän tässä vastaa uutisoitu siitä hienosta kesäautopelistä, se My Summer Car, jonka on tehnyt toi sama nimenomainen Johannes Rojola. Ihan mielenkiintoinen projekti, ja siitä on ihan semmonen hemmetin hauska mainosvideo tavallaan, semmonen vähän semmonen Let's Play-mäinen YouTube-video, missä se itse Johannes puhuu semmoisella oikein kunnan rallienglannilla siitä omasta pelistä, että you can drive some cars in this game, and it's about realism. Ja tohon tyylistelen tosi hienosti. Mutta siis mulle toi tyyppi on Entuestakin tuttu ihan vaan just sen takia, että kun se on Mixerinetissä ensinnäkin sävellyt ihan hymmetisti niin kuin kaikkia tämmösiä pilabiisiä. Tosi mulla on jostain syystä vaan tää yksi tallella. Meitä vittu se. Et siitä videosta näkee jo vähän ehkä, että se on vähän semmonen velmojätkä tai yleensäkin sitä pelistä, niin kuin, minkä se on tehnyt. Tai vähän semmonen kieliposkella tekee kaikkea tämmöstä huumorijuttua. Sitten sillä oli se on ilmeisesti se sama jätkä on myös tehnyt sen jonkun tosi vanhaan Commodore, tai sen ihme yleisurheiludokumentti, missä pelaa näitä Commodore-pelejä ja puhuu niistä siihen sävyyn, niin kuin se olisi oikeaa urheilua ja sen pois päin. Se on muutama vuoden vanha video jo. Mutta tässä on vittu sen tekemiä biisejä. Tässä tämä on niinku omalla tavallaan omituinen persona, mutta semmoinen helposti rakastettava, kun tämäkin on niin vitun tyhmä. Mutta tälle hemmetin läppä. Maailman paras pitun biisi. Aina minä, miksi minä, joka kerta aina minä, joskus sinä, vaikka heti ehkä tiedät mitä haluut, olen sinun aina sinun, koska tiedän mitä haluut.
kai jotain halu, jotain tato, jotain halu. Minä toivon etten halu, vaikka tiedän että haluun. Olen sinun aina sinun, koska tiedän mitä haluun. Mies ilman pärjä, teini poika, kaikkien tahto, tietäisinpä mikä ole, koska sinun minä haluun. Olen sinun aina sinun, koska tiedän mitä haluun. Mitä vittua mä menin tekemään? Olen aina sinun. Tehdään vaikka heti. Olen sinun aina sinun, koska tiedän fuck mitä haluan. Eikö toi olikin tossa ihan hyvä? Sinä olet minun tyttö, minä olen sinun poika. Tulis vaikka sade rankka, minä olen aina sinun. Olen sinun aina sinun, koska tiedän mitä haluan. Sanot minun, olen sinun, olen aina sinun. Tehdään sitä aina sitä, tehdään vaikka heti. Olen sinun aina sinun, koska tiedän mitä haluan. Ollaan vittu keltana. Yeah. Sinä olet minun tyttö, minä olen sinun poika. Tulis vaikka sade rankka, minä olen aina sinun. Olen sinun aina sinun, koska tiedän mitä on. Yeah. Juu, elikkäs. Telo oli tuli kans messiin jo. Oh, vittu mä oon paskana vieläkin niistä aikaisemmista kappaleista. Siinä oli Johannes Rojolan taidon näytö. En mä tiedä, mulla oli jotenkin, toi jotenkin omalla tavallaan hypnoottinen biisi, kun siinä soi kaksi kappaletta erikseen päällekkäin ihan eri tahtiin, mutta ne sopii ouvasti sille yhteen siinä kuitenkin. Et mikäs siinä. Otetaan haiskaalia. Greedne. Eikö jengi lämmennyt äskiselle? No entäs jos tästä lähtisi? Tosin tää nyt on vähän halpa biisi siinä mielessä, että tää on vaan FL Studio 1 semmonen valmis demo jostain vanhasta versiosta ja sit sen päälle on vaan laitettu tämmösiä äänisampleja. Terve Kaitsu. Morjes Kaitsu. No morjes Kaitsu. Terve, terve. Mistäs vittu toi mikrofoni toi oli? Missä ton varastat? Jani Miksa vai? Äskali. Häh? Äskali. Häh? Kävke. Mistä vittu Kaitsu? Älä sä olla vittulle kuin on muu. Kävke. Mistä vittu Kaitsu? Vittu. Äskali. Musta vittu kaitsi. Sit Diana. No, lähden kävelemään. 500 euroa. Käs. Musta vittu kaitsi. Okei, 1000 euroa. Mikä on käs? Sä itti kaitsi. Musta vittu kaitsi. Joltain lähtee pää pois. Kyllä jos on dance-lattialla vois toimia semmosena tärkki-trans-biisinä. Mikä on käs? Mikä on käs? Mata aina. Tämmösiä hämmyisiä voksusampleja vaan koko kappale. Aikaakaan. Nyt. Musta vittu kaitsi. Pesä sitä persettä muualle. Vastasko se sulle? Anna kännykkäs mulle. Vastasko se sulle? Anna kännykkäs mulle. Arvopalla mä hävisin, kun menin naimisiin. 900 markkaa hävisin. Täytyy varmaan ero perkele, että saa omakkiin rahat pois. Mitä? Täytyy varmaan ero perkele, että saa omakkiin rahat pois. Arvopalla mä hävisin, kun menin naimisiin. En nyt tullut koskaan ajatelleeksi. 1000 euroa. Joo, ei mulla enää mitään millä ajatella. Täh? Mitä? Niin. Mitä? Kuka? Missä? Se on menossa. Äskali. En hae. Äskali. Mä sanon, että mä en hae. Äskali. En hae. Äskali. En todellakaan. Mistä vittu näin? Äskali. Ota ne tyhjät ja laiskiainen on tyhjät. Käs tuolla makkarissa. Et sä nyt pelaa mua. Et pelaa. Äskali. Mistä vittu kaitsi? Haet. Kyllä, älä mene jätkä pui.
persi. Se on menoks. Askali. Mä en sun se. Älä mene puihin läpi. Askali. Kyllä, älä mene puihin. Älä mene puihin, hyvä mies. Hohoja. Juhikselle vaan. Hyvää työtä munkin puolesta. Ehkä tässä vähän tää menoa on alkanut pikkusen latistumaan. Mun pitää äkkiä keksiä joku oikeesti hauska biisi. Noin nyt on ollut vähän tämmösiä kokeellisia. En muista oikein, mitkä täällä on semmosia, mitkä niinku ihan aidosti voisi ottaa hilpeyttä aiheuttaakin. Mutta tuli mieleen kyllä yksi aivan äärettömän paskabiisi, mikä on niin paska, että se jo pistää nolostuttamaan ihan niinku tekijän puolesta. Nimittäin täällä on tämmönen kotimatka. Soitetaan se tähän väliin. Tässä on niinku malliesimerkki semmosesta biisistä, niinku joku on saanut tota noin päähän se, että minä haluan olla isona rapperi, minä teen hiphoppia. Ja sit se on ostanut Itseen, joka on niinku musiikkivehkeenä ihan naarettava semmonen lelu vaan. Säveltänyt semmosen kämäsen biitin ja sitten heittänyt mikillä niinku ensimmäiset setit, niin tää nyt kuulostaa sitten semmoselta se biisi, että tässä on niinku mitään järkeä. Lyrikat on tosi diipit. Okei, taiteilija ja Orivesi Records esittää. Kun tän tästä alkaisi ees, jumalauta. Oli tässä kaupungissa mun Audissa aikamoisessa autossa istuskelemassa. Tässä kysyin yhdeltä muijalta, että lähtisikö meille pitää vähän hauskaa. Se vastas näin. Olin ihan vitu iloinen, koska sillä oli 3-kilonen ruokapussi mukana. Sitten lähettiin jo meille päin. Mutta kun ajettiin varmaan 100 poliisin tutkaa. Sitten on pakko kävellä käsi kädessä kotiin. Ihan pakko. Siitä leidit tykkää. Sen jälkeen niitä pääsee paremmin vaan lykkää. Ja mua vähän pelottaa, että tää jätkä on ihan tosissaan, kun on tän biisin jotenkin tehnyt. Kävellään vähän tässä pitkin katuja. Tylsää kävellä, mutta hitun sama, kun on hyvännäköinen muija mukana. Kyllä käy ainakin mulle. Sitten oltiin jo aika lähellä kotia. Käveltiin. Koputtelin oman talon oveen. Mutta onko sä oman talon oveen koputtelet? Ovi oli auki. Se narasti kuin vitun hauki. Niin. Sitten oltiin jo pidetty vähän hauskaa, niin se muija kysyi mult näin. Sanoin, et oot mun kulta, mutta nautitko sä tästä. Näin se sano mulle. Kuuntele, mitä se sano mulle. No minäpä kuuntele. Yes. Se on purkissa tää biisi. Tää oli tämmönen. Ei, tää oli tämmönen biisi. Vai niin. Kiitoksia. No olepa tos. Hyvä. Ai tästä sä oot oppinut räppäämään. Ja siellä joku vissiin kapsas vähän kunnolla. En mä tiedä. Mä oon itse tosiaan lisännyt tuohon tiedostonimeen perään ton esimerkki paskasta biisistä, koska niinku vittu oikeesti. Mä oon ollut varmaan niinku tän 14-vuotias, kun mä oon toi ekkaa kertaa kuullut, ja minäkin jopa tajunnut, että toi ei mistään kotosi tommonen biisi. Että vois toimia hyvänä semmosena läppänä, jos niinku sosiaalisessa mediassa haluaisi jakaa jotain paskaa kamaa, niin tosta lähtee. Niin kuin sille vitsipäivityksenä laittaisin onkin Facebook, että nyt löysin oman Anthemit-kappaleen, että tää on nyt niinku mun tunneri, kotimatka, Orivesi Record. Mutta tuli tässä toinenkin vähän vastavallainen mieleen, täällä on nimittäin silakka, no, että tässä on jopa kaksi vaihtoehtoa, kumpi otetaan, Läskipää vai Rantakylän Mafia? Okei, sulkeita vain käytti, ei se mitään. Mulla on Mobotti vissiin vähän herkillä tällä hetkellä, että se ei kauheasti tykkää noista jutskista.
Mä mietin, että ootanko, että joku ehdottaa ensimmäisenä jompaa kumpaa täältä. Nää on nimittäin kummatkin ihan yhtä paskoja kuin nuo äskiset, tai niinku lähestulkoon. Mietin vaan, että jompikumpi niistä olisi nyt hyvä piste kyllä. Mafialle tuli ääni, okei. Okay. Sillä lähetään. Oi pojat, mä en oo kyllä kuullut tätä kappalettakaan pitkä aikaa, mutta no, kärsitään yhdessä. Vieläkin tuli yksi mafia. Tämä biittihän nyt ei edes kuulla se kauhean pahalta, mutta kun... Tätä nämä biisit kertoo nykyisestä valtakylän mafiasta. Ja aika monesta muustakin tärkeästä asiasta. Kuten ultrasta ja sen paskasta. Vittu me alkataan tehdä, pistetään tämän paskaksi. Niin läpipaloja muutetaan eri kuuskaaksi. Ette pysty tehdä mitään, ette maa meille. Me ollaan punnassi tiilä asetusta ladulla. Me ollaan niitä, jotka pistää teidät kadulla. Ette maa mitään, ratta kyllä mafialle. Oi vittu, mulle tuli jo nyt niin myötä häppäinen olo tästä, vaikka toi ajaa alussa tän biisi. Ratta kyllä mafia, siinä sulle asia, jota et voisit vähän arvostaa. Jos me mennään ultraan, me joudutaan putkaan, kun siellä on aina se sama lutka. Joutaan epätoivoisesti, mut silti rauhallisesti yritetään huumetta ostaa. Anna kun me nähdään se, sana kyllä mä kesti aina sama niksi. Pitää saada kiksi, et vois häpeä, kun panna jotain chiksi. Tää on niin jonne biisi kuin olla voi. Ei saatana. Me etetään volttiin, ammutaan dragoboltiin, ammutaan kolttiin, meillä on asiat joka sorttiin. Ampaan purata putkeja ja paristilettiin. Ketkä uhoo, skinni tai pitkä letti. Vittu me pistetään tänne poskeen, otte meille viruksiin, me voisitte mahan koskee. Mut ei, me ollaan imuneena teidän mielipiteille. Me pestään teidät 6024/7, me tuomme julki asenomaan kehittelemään. Niin, netti MC. Te tuutte huomaa, et me ei pistetä feikkiin. Ei lasketa vaikka vielä sijoin leikkiin. Tän suus tulee paskaa päivässä viisere kalavallist. Te ootte niin cool, et se on teille tavallist. Taivallist meininkiä kustomoituu sarjaa. Pädetti pätemistä, kunnes se tuottaa marjaa. Oikealla linjalla me tehdään omat taidolla, tyylillä ja asenteella aidolla. Me skeitetaan, breikataan, spreitaan seini. Mut silti tuntuu, et nää ei oo meidän vakkari heini. On vitu isot hupparit ja kahden hengen host. Mut silti ei oo arvoitus vieläkään noussut. Ei me tiedä, kuka täällä tietä tasoittaa. Tietenkin ranta kyllä mafia kaiken aloittaa. Ehkä meidänkin olisi aika oppii itseämme arvostaa. Utralle aina vittulaa ja päähän paskataa. Mikä hemmetin sympatiabiisi tästä nyt yhtäkkiä tuli? Vaikka me ei tunneta kuuluvaan skenne jengiin, silti hiphop tunteemme joka kerta valtaa. Aina vaan uudestaan joka kerta, kun haistetaan tai kuullaan kiven kovaa matskua ja silkin pehmeet riimeen. Me tajuttiin sen viimein. Kyse ei ole pelkästä imakosta, vaan siitä, mitä ihminen tuntee. Meilläkin on tässä pelissä tunteet. Me tehdään tätä hommaa rakkaudesta hiphoppiin. Ollaan siis taidettu vihdoinkin läksymme oppiin. Toivonkohan mä vielä muistin ulkoa, mutta ei se oikein tullut. Vittu me alkataan tehdä, pistetään tälle paskaaks. Viilellä viipaloja muutetaan eri kuuskaaks. Ette pysty tehdä mitään, ette maa meille. Me ollaan punnassi tiilää asetusta ladulla. Me ollaan niitä, jotka pistää teidät kadulla. Ette maa mitään, ratta kyllä mafialle. Mennäänkö happi loppaa? Mä sen kuulon oli. Älkää vittulko ratta kyllä mafialle. Tiedätte mitä käy. Siis ultralaiset, pysykää kaukana. Oi, mä sain kultaa tosta biisistä. Mikä kunnia. Mikä niinku illan ensimmäinen. Oi vittu, jee. Just tuli mitä. Hyvä pontikan tulla just tämmöisellä hetkellä. Siis tää on ollut vähän niinku illan teema tässä, että me pelataan tämmöisiä paskoja biisejä koko ajan. Mikserin etin näitä helmiä. Tai semmoisia läppäbiisejä. Mut nyt tää siirtyi tähän tämmöseen... Myötähäpeisen räppiin niin kuin pelaamiseen. No yllättäen tässä mä oon ainoa, joka on soittanutkin tätä biisiä joskus. Rakkaudesta hip-hoppiin ollaan siis vihdoinkin taidettu läksymme oppiin. Oh, pitäisikö vittu ihan vetää vielä läskipääkin, kun tääkin oli niin laadukasta settiä jo, että niin kuin mä en malta odottaa, mitä tää on sitten olevina. Oh. Jumalauta. Tääkään ei kyllä mikään kauhean hyvä biisi on, mutta no mennään. Mikki teki 1212. Ja mulle sama, mä voin pitää tätä taas kaks. Tää kappale on mistä tuppikele. Sille saatanan pervolle joka rikkaus nokkasta ja muutakin vihe, kun pitäis tappaa. Mitä? En sano mitään sillä. Jaa. Silka 2003, ei ku vittu neljää. Ihan mulle samaa.
nyt se alkaa. Tsekkaa tää vitu läskipää. On juonut niin paljon bisseää, että mulla on kova krapula, et voisin huuta vaikka apua. Sä oot juonut bisseä, joo. Hakkaa saavan tota lakua, sillä väli ku mä luen akua. Selkä mä chillaan kadulla ja ne ketkuutaa. Vittu mä kyllä! Nyt vitu nekeri, pitäkää ne turvat jokin. Mitä vittua? Turpa kiinni! Sun sen jälkeen mä pistän sen sun suuhun muskakka. Mä en sun haukkumista lakkaa. Sit ehkä lopettaisit muuta sit saksaa. Milloinko mennäst niitä sun velkoja maksaa? Miks sä sitä paitsi aina puhut paskaa? Ja miks kiihotut vanhoist mun moist? Mä ainakin kiihotun hoteist bitcheist. Dude, mä en halu tietää. Se osa kun nauraa hii. Silloin aina mukana jiki. Nyt ei saa oikein mitään selvä mitä sä oot laulana. Kun mä katon pikee, niin sillä valu hiki. Nyt kun mä oon mikis, muut ämset voi vaikka mennä pelaattas kun vilistä. Jumalauta. Z-I-L-A-K-K-A. Mä hostan sulle liian iso kokoaa. Loht sun pääs patti kohoaa. Se tarkoittaa sitä, että mä piksun sut kokonaan. Oota vaan tän biisin jälkeen sun feissi. On kuppeli feissi. Sen jälkeen sä näytät ihan fetissi. Loosteis silti. Joo, ei tää ihan mun musiikkia sentään oo. Mä en oo onneksi ikinä tarttunut mikrofoni siinä mielessä teininä. Jos mä en oikein muista, niin tää tyyppi oli joku tai Joensuusta. No niin joo, mä saan heitä mullekin yks. Älä mä sinistä! Mitä vitussa sä poltat sinistä? Tuolta tulee Pike. Pike? Me vittu! Pike, mä sanon vielä kerran, me vittu! Tää on niin diippiä tää setti. Ala mennä! Ala mennä! Kiitos. Säröö. Hei vittu sillä kasaiset rökille. Turpa kiittää, mä kerron Rantakylän mafialle. Mikä se vitu Rantakylän mafiais oli oikein? Kyllä mä raiskasin prinsessa Russen. Dude. Mä veikkaan, että harputu sen. Sit ehkä tulis Urho Kekkonen ja sanois. Pistäkö sua nappelän? Mitä saatanaa tää on? Pikehän on pii, se osa kun nauraa hii. Sillä on aina mukana jiki. Se lyriikos onkaan kyllä ennenkään mitään järkeä. Kun mä katon pikeä, niin sillä valu hiki. Nyt kun mä oon mikis, mut ämmöset voi vaikka mennä pelaattas kun bilistä. Haluutte kumminkin vielä toisen kerran kuulla kertoa sekin? No ei haluta. Eikö haluukin? Ei! No pistetään lisää shit. Ei! Silakka City! Yeah! Oi perkele. Pikehän on pihi, se osa kun nauraa hii. Sillä on aina mukana jiki. Sisä yrittää kalastella jotain siki. Kun mä katon pikee, niin sillä valu hiki. Nyt kun mä oon mikis, mut ämmöset voi vaikka mennä pelaattas kun bilistä. Se on. Pikeellä on iso pää. Kumpi pää? Valitettavasti. Sekin on tyhjää täällä. Vitu Pike! Älä nyt sitä snoukkaas runkkaa! Mitä? Saatana ääliä! Miten vois snoukkaa runkata? Henkseleitäni paukutellen, heivyrystä ekoani vahvistellen, joudun kertomaan teille, että kohta tämä biisi on loppu. Se on moro! Ja sen koomin me ei olekaan sitten silakasta kuultukaan. No, onkohan ylpeitä teoksestaan? Oi, Resisposse pelasta meidät. Mulla ei ole Resisposen biisejä valitettavasti yhtään. Sitä ei tainnut Mixernetissä koskaan ollakaan. Mut niinku... Jos joku vielä ihan tosissaan niinku näitä huonompia kappaleita onnistuu tekemään ja on sille ihan vakavasti niinku olevina joku niinku muusikko, niin niinku herra mun jee. Pitäis hommata uudet kuulokkeet. Oisko ehdotuksia? No älä ainakaan homma fatalityä. Munkin pitäis nimittäin joku fiksumpi headsetti hommata itselleni ja muutenkin kuulokkeet ihan niinku semmoseen kasuaalikuunteluun, mutta tota... En mä tiedä, jotenkin tuntuu, että aina menee johonkin sataseen osastoon, että pitäis jotkut Sennheiserit kuitenkin hommata, jos haluaa niinku laadukkaat ostaa tai vastaavaa, mutta ei oo ihan nyt tässä vaiheessa ollut vielä varaa siihen. Ollut vähän muita investointeja. Niin mäkin aloin itseasiassa ekaa miettiä, tää oli niin paska biisi, että toi Atarilla niinku sen takia noita kuulokkeita alkoi kyselee. Yhtye, eihän meiltä rahaa puutu. Tää kuulostaa nyt kyllä aika asennepiisiltä. Katsotaan.
Tästä käymään kyllä mittaan, muistat. Minkälainen kappale tää on? Tämä kappale kertoo typeristä teineistä, jotka tuhlaavat rahansa vain kuullakseen minun sanovan toimitusjohtaja Toiko Tottaja. Aha, okei, tälläkin punkkia. Vähän hämävä toi alkuva. Tiedän, ettei isä suutu, eihän meiltä rahaa muutu. Puhu vaan päätä, täytä ruutu, eikä tää koskaan miksikään muutu. Mä rättiä väännän nipua käännän, miten tätä voi lapsaa, tämähän on täyttä paskaa. Oi jumalata. Mulhan se homma etenee. Haluun toi juontaja. Mitä vitu ääniä? Muuten mä joudun runkkaan. Toisaalta kuulostaa vähän niinku mä oisin itse tässä livenä koittanut miksata tää biisiä, mutta mä vannon, mä en nyt koske mihinkään tällä hetkellä, onko tää hiireä. Tuli se punaisia saatana tonne laitaan. Miten juontajat valitaan? Ensin vessassa halitaan. Paljon älyä vaadita, ei. Puhu vaan pää, kun mukansa vei. Vielä toinen. Ja kyllä alkaa kuulostamaan siltä, että biisi loppuu ihan justiin. Jaha, okei. Okay. Noni, siinähän se onkin se loppu. Se oli siinä. Pienempi kuin 3. Juontaja paljon viive. Aika mielenkiintoista, että jotkut ovat niin vittuuntuneita johonkin MTV3 puhuvan päähän, että on pitänyt tämmöinen kapinallinen punkkibiisi. Mikä tämä pitkä tauko tässä nyt on? Kauankohan tämä viiva tässä meinaa niin jatkoa? Tuolla taitaa olla pää nyt näköisellä. Onko? Joo, nyt lähtee feidaan. Hyvä. Me ei pelästy, että me joudutaan pelaamaan tätä vielä pitkäänkin aikaa ilman, että tehdä yhtään mitään. Siinä oli vähän tyhjää täällä tuossa lopussa, mutta ei se mitään. Löytyisikään täältä joku... Ei, nyt mut tuli mieleen. Hetkinen, tossa taisi olla. Joo. Nää on vitun vammaisia biisejä kanssa. Mä en osais kuvailla, että miten tyhmiä nää on, mutta siis näissä sentään on aistittavissa, että tää tekijä nyt ei ihan kauhean tosissaan ollut, mutta että näitäkin olemassaolosta nyt voi vähän miettiä, että onko näissä mitään järkeä. Laatukamaa tulossa taas. Pudistelkaa jo valmiiksi. Minusta on hauskaa olla vatussi. Jou, katson kun tää valkoinen mies tekee hommin niska limassa ja minä vaan vedän rokulia himassa. Pitäis varmaan huomen käydä sivassa ostaa spataatti, Aamulla minä kedolle kirma ja illalla hyppitä korkealle ilmaan. Syön minä aina banaania silloin ja räppiä teen aamuin illoin. Tarvitse mun töitä tehdä, ei. Ulosotta mies multa kaiken vei. Nyt minä asun savimajassa ja on mulla ruohoa vajassa. Sitä on niin kiva poltella ja auringon nousua ootella. Aamulla on aika ostaa liimaa ja vetää iso pullon viinaa ja lähdetään pian lomalle Kiinaan. Mulla on talo tänä tuttuja, tekee ne mun seiniin suttuja. Piippuni munne nuohoo ja polttaa mun serkun ruohoo. On hassu olla vatussi, no on taatusti. Valkoinen mies kerran sisään laahusti ja minä muistan kiväärillä. Nyt on biisistä jo minuutti täynnä ja kohta on mulla mitta täynnä. Nyt on sentään taksverkki, joten suljen valkonaama turpaverkki. Nyt on aika mennä kalaan ja tunnin päästä palaan. Sitten syödään särkeä, se kasvattaa järkeä. Joo hei, ollaan se Martti, mennään mulla syömisessä vartti. Minä olen aika sportti, kun mulla on Adidakset väärinpäin.
makenta ruokaa. Mulle tuokaa, on mulla nörkeä, kipeä selkä. Minä haluan kasvaa, enkä tuokaa heti tynnyri rasvaa. Ole sinä valkonaama hiljaa, syö sinä vain viljaa. Jos syöt rasvaa, niin maha sinä kasvaa. Mitä hetkinen, minä en ole tuollainen. Älä sinä itseäs toista, et sinä älylläsi hirveämmin loista. Tuo riimi on jo käytetty, ja biisin vähitäs mittamäärä täytetty. Jää. Semmonen. Et niinku mitään helvettiä nyt taas. Joku on niinku nähnyt vaivaa, että on säveltänyt tommosenkin biisiin. Tällä mä en tiedä, onko voiko oikein säveltämiseksi sanoa, kun musta tuntuu, että oikein oli joku valmis biitti tehty jollain itsellä, mutta mä en ole ihan sataa varma. Niin kuin, että voi jumalauta ne oikeesti. Vatussin laulu esittänyt Vatussi. Mikä on Vatussi? No on taatusti. Otetaanko vielä Windows 98? Otetaan vaan. Alkaa kello kyllä olemaan siihen malliin, että mun pitää varmaan oikeesti kohta vaihtaa se peli, että Toni Haukan puolelle. Tää muuten venyy ihan helvetin pitkäksi. Eli tässä on varmaan ihan hirveänä tutkittavaa näissä biiseissäkään. Windows 98. Niin mistähän tämä kappale kertokaan taas? En muista enää. Windows 98. Siinä on monenlaisia ominaisuuksia. Ei jumita ollenkaan. Millaiset aggressiot pitää niinku ihmisellä olla, että säveltää tämmösen biisin Windows 98? Ei jumita ollenkaan. Joku selvästi nyt on niinku tossa taustalla. Kunnon vitutus. Multimedioja pelejä. Toi kuulostaa ihan BB Joonakselta, mulle mitään hajota kuka se on edes, mutta niinku... Jotakuta on varmaan vähän vituttanut Windows 98 sitten jossain kohtaa tai jotain, pitää nyt taas tehdä tämmönenkin kappale. Mut niinku... En tiedä pitäisikö mun jossain kohtaa striimata tätä peliä niinku vielä uudestaankin, mutta niinku ihan sitä ensi kertaa varten mun pitää varmaan lähteä kohta selailemaan mikserinettiä uusiksi ja etsiä niinku kaikista tämmöset urpamat biisit, mitä vastaan tulee, että niinku... Tämmönen... En mä tiedä vittu, mitä mä sanoisin enää, mä oon niin hajalla tällä hetkellä. Mä mietin, että jos mä otan vielä yhden kappaleen, mutta mikähän täällä on semmonen, mikä olisi hauska lopetus tälle koko paskalle. Mietin, kun täällä on Stellaakin Mixernet-kansiossa, koska tääkin bändi on aikanaan bonkassut tuota Mixernetistä niinku esille. Ennen kuin niillä on... Eikö hitto, onko se tää kelle ihosi tuoksuusti? Anna mun olla. Biisi. Sitä ehkä tässä pysty soittamaan.
Sitten laista sitten Simo Salmisen Rotestilaulu, mutta se ei kyllä Mixernetissä tano ikinä ollakaan. BB Jonossa sitten kun kaivi. Mikä salama ääni sieltä kuuluu? Mäkin ihmettelin vähän. Mikä se on se salama ääni oli minä tuossa biisissä, mutta sieltä se kyllä kuuluu koko ajan. Tässä on Snake ja lapsi. Sovitaan näin, että mä veän tää ihan viimeisenä sitten. Niin, mä veän nyt eka yhden kappaleen, jonkun muun. Sitten lopetuksena mä veän ton Neikerilapsen sille hyvin äkäseen, ennen kuin mä vaihdan sitten peliä Tony Hawk 3. Mutta mitähän täällä voisi olla semmoista? Toki niinkin ouvolta kuin tuo nimi kuulostaa, niin tää taitaa itse asiassa olla niinku oikea kappale, että siinä on niinku MZ heittää settiä tai jotain. Sitten kun tällainen vitusti rhymesia jostain syystä, kun sekin on Mixernetistä alkujaan tullut ylempänä, niin siltäkin enemmän biisejä. Ja Orivisi Recordsillakin olisi enemmän biisejä, mutta näissä kaissa on toisessa on kapasiteettiyksikön tausta ja toisessa oli 50 Cent Inda Club, niin ei silleen niinku niitä halua senkä takia soittaa. Plus ne on laaduttaa ihan helvetin yhtä hyviä kuin tuo kotimatkakin. Et sen puolella. MC Fauna, Inva VC, Inva FC Club, mitä? My Beautiful Ass, toi kuulostaa kyllä kanssa. Hei, otetaan Meisselimiehen kakkaa pönttöön. Tää on itse asiassa aika hauska kappale, mutta en tiedä miten se tässä pelissä vaan solju. Tääkin on oikea biisi. Se Anna mun ollaan piste. Ai jaa, okei. Okay. Sitten toi joku toinen kappale, toi kelle ihosi tuoksu. Se on ihan hyvä biisi kyllä se. Anna mun olla. Mikä nyt onkaan, piste se sitten vissi on. Mä aika vähän ostellaan kuunnellut. Maanantaina söin mä hernekeittoa ja lisäksi mä halvoin leivän vetäisin. Nyt en tiedä sen mä ihan itsekin, että en ehti enää millään kotiin. Onneksi helpotus on lähellä. Vajamaja suoraan edessä. Kakkaa! Kakkaa! Pöntöön, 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 pöntöön. Voi jumalauta. Ai hitto, keltana sitten ottaa. Perjantaina lähdimme me mökille. Makkaraa ja kaljaa me vain vedimme. Kuinka sitten minulle taas kävikään? Pytylle nyt täytyy taas mennä kykimään. Onneksi helpotus on lähellä. Usee siitä silmään. Mä oon niin kypsä ihminen. Vitun kappaa. Loppuu vähän kyllä yhtäkkiä yllättäen seinään, mutta niinku... Hui jumalauta, alkubiitti on toivotettu, mutta sitä alkoi laulaminen.
Olet löytänyt kivettynyttä Pokemonin kankaa. Rottaa Skeletor mieleen tästä. Haluan nähdä tästä biisistä live-versio. Musta tuntuu, että tää on ihan oikea bändi siinä mielessä, että varmaan keikkailee. Sillä kunnolla. Kun niillä on muitakin biisejä, mutta ne on kaikki vähän tämmösiä, no ei ehkä näin lapsellisia, mutta niinku... Mikäs se niitten toinen biisi? Joku semmonen Mä juon kaljaa ja... No olipa hyvin, olipa hyvin laulettu, mutta niinku... Tota osastoa ne kaikki on. Nyt äkkiä vielä kuule... Neekeri lapsi, missä se nyt oliko? Ah, täällä. Seikkaileva Monni. Tän jälkeen mä vaihan Tony Hawk's 3 sisään, että älkää karatko, jos haluatte sitä seuralla, mutta niinku, voi pojat. Mulla on 36 katsojaa, hei, jumalauta. Se on mun ennätys vissiin tällä kanavalla toistaiseksi. Niinku, se, oikeesti, onko tää niinku sen arvosta nyt oikeesti tää viihdehupi? Mä en tiedä enää itekään. No, mä soitan tän nopeesti, katsotaan hajonko enää uudestaan. Sen jälkeen vaihtuu Tony Hawk's 3. Nyt lähtee. Neekeri, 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 olet neekerin lapsi. No, se yllätysmomentti lähti tästä kyllä vähän jo pois, kun nyt tiesin mitä tästä odottaa. Mutta sainko mä kultaa, jumalauta? Taisi tulla. Ebin. Vittu. Hetki vaan, mä joudun kytköksiä tekemään, mä tuun kohta takaisin. Tony Hawk's 3 seuraavana.